video on tämä hauttavideo, me pitää vuorotellen täältä lattia ja tehdään temput. Okei, kivisakset, paperi, se kumpi häviää vastaan. Kivisakset, paperi. Okei. Nää pitää tehdä sekoittaa näin. Sitellä kato. Joo, näin. 2 ja 2. Ei oo. Side, frontti, backi, lianista. Joku niistä pitää tehdä. Ok. Mennään tekemään. Otetaan tää sun taskuja. Nähdään sit siellä. Tästä pitää tehdä. No niin, tästä joku niistä. Back 15. Sä tuut häviin. Sit lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Let's go! Okei, nyt tuli Jaakolle eka. Okei, no niin. Otetaan vaikka tuo. Let's go! Dark side backi ei mitään. Mun pitää vetää dark side backi tripla fulli. Otappa kuvaa tästä, niin nähdään sit tuolla. Okei, sit lähtee. Joo, no niin. Okei. Mitä tulee? Tupla backi fulli. Ai fulli, joo. Okei, no niin. Mä toivon jotain tosi hyvää. Kodi. Elikkä sieltä tulee legit standing pullover x backi x frontti 180 stikki. Ok, bet. Okei, ei tää niin paha. Come on! Okei, sieltä lähtee. Minkä otan? Mikä se on? Se on tupla pullover x2. Mitä? Okei. Ja jos sä sait ton, niin mä otan jonkun hulmutempuja vedän sen. Fronttiläntituuri. Eli täällä on siis 3 tuuritemppua. Et ne on sika helppoi. Ja sitten täällä on yksi semmonen kierrätysmerkkitemppu. Ja sitten jos mä nostan, se menee Jaakolle. Mut tuuri, eli helppo. Olin pieni veikka. Ei! Rudituuri. No niin, mä toivon, että tulisi joku kodimaton. Vaikka tän. Sugahara. Ok. No vittu. Se on Kodilandi ja tää on tää kierrätysmerkki juttu, en mä jaksa. Ei niin. Okei, sit lähtee. Pullover X5. Ja. Okei, sit lähtee.
Okei, jos ette nähnyt mikä temppu oli, se oli tupla kavuumax backi. Okei, Jaakko, eikö sä uskalla? Okei. Se lähtee. Mitä tulee? Backi tupla fulli. Ok. Mikä tulee? Frontiax 4 ländii. Nonni! Menikö? Okei. Se lähtee. Kumman auto? Se on backityyli. Se ei oo backki ländi tuuri. Nyt. Okei. Näin. Tässä on Jaakon tempo tää kakun full X backi. Nyt Jaakko tekee sen. Okei, Jaakko. Sitten meillä on semmonen juttu kuin arvokisajan rangaistus, vaan palkinto. Voittaja saa syödä kakun. Nähdään siellä. Hei Jaakko, sähän hävisit ne, joten onko se valmis? Joo.